Me ollaan Frozen Girls. Ja me mennään etupihalle. Ja mä oon Enni ja tässä on mun kaveri Milla. no niin, mennään. Okei, mennään. Siellä odottaa 2 henkilöä. Luka, elikkä Duplopoi. Siellähän se Duplopoi jo keinuu. Ja minä olen Duplopoi. Nyt me mennään trampalle. Niin ja mennään hyppimään. Me tehdään vähän temppuja. Elikkä semmoista. No niin, nyt hypitään. Tää on kivaa. Tää oli kivaa. Mä teen voltin. Enni varo. Mun lippis lähti. Anna mun lippis. Mitä nyt? Ihmeellistä. Nyt me ollaan mun kotipihalla. Eikä kun me asutaan paritalossa, en laita se ovi kiinni. Se meni. Ei mennyt. Ei se mennyt kunnon. Ja semmoista niin... Mennään meidän leikkimökkiin. Meillä on niinku isompi piha kuin kenelläkään muulla. Paitsi ei nyt ihan isoin piha koko maailmassa, mutta... Siellä on meidän... Joku leikkimökki. Vai mitä? Niin. Mennään meidän takapihalle. Niin me näytetään sekin paikka. Totta mä oon nähnyt. Täällä on paljon kukkia. Niin, jos näette, sitten lähtee. Ota. Joo, te varmasti näette jo. Ai se on hämähäkki. Onpa pelottavaa. Hämähäkki. En jopa... Voi ei tuolla hämähäkki. Nyt niin kuin te huomasittekin, niin kuin tuli pimeätä, niin me ollaan nyt meidän takapihallamme. Jossa ei ole mitään muuta, vaan kuin puu. Ja kasvi. Siis tämä ihmeen puu. Puukasvi. Tämä puu. Outopuu. Tää on kiva juttu. Jutska. Niin sit tulee musiikki. No niin, nyt me mennään takas etupihalle. Mitä Luka sä teet? Luka. Enni. Moro. Me maalataan. Niin. Mä maalaan lapsia. Mä maalaan jotain palloa. Mä maalaan jotain jäätelöä. Visste certa kadevaa.